Moro! Mä oon Teresa Mallahti, ja tässä on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet ää, Päivi ää, Sananvapaudesta, Marsalka Mannerheimista, Oulun yliopistossa, opistosta. Tässä on aika monta aasisiltaa. Koettakaa kestää. Mennään saman tien asiaan. Ää, tänään Twitterissä ää, oululainen kokoomusaktiivi ja yrittäjä Sebastian Stenfors Laitto kuvakaappaukset Oulun yliopiston kasvatustieteellisen ainejärjestön sisäiseltä foorumilta. Ja Oulun yliopiston sosiologian professori Vesa Puuronen oli lähettänyt sinne aika tämmöisen kitkerän kirjelmän siitä, että kuinka KTKn kokoontumishuoneen seinälle on kehdottu nostaa Marsalka Mannerheimin kuva. Koska Marsalka Mannerheim, aikanaan siis sisällissodan ja myös sitten toisen maailmansodan aikana Marsalkka Mannerheimin johtamat joukot on syyllistynyt tiettyihin ihmisoikeusrikkomuksiin, jotka sinällään tietysti on täysin kiistattomia. Mutta mä pidän vähän kohtuuttomana, että, että, vaatimus, tai tavallaan tästä seuraa vaatimus, että, että Marski pitäisi jotenkin häivyttää varsinkin yliopiston tiloista, koska yliopistot on yleisesti ottaen ollut sen vapaan ajattelun ja, ja tota, Yhteiskunnallisen kritiikin ja, ja tuota, pohdinnan kehto, kehityksen kehto. No kuitenkin, näin tapahtui. Ja tätä, se, äh, tätä selittää jonkin verran se, että Vesa Puuronen on pohjoisessa joksenkin tunnettu vasemmistoliiton aktiivinen poliitikko ja entinen äh, kommunistipuolueen jäsen. No hänen ilmeisesti joku sukulainen on myös telotettu aikanaan äh, valkosten, joukosta, äh, va valkosten toimesta. Anteeksi. Mutta kyllä, mun mielestä silti voisi vähän niin kohtuullistaa näitä vaatimuksia ja pikkusen tätä kritiikkiä myös ottaa huomioon, että mikä se vaihtoehto olisi voinut olla. Jos Marsalkka Mannerheim ja hänen johtamat joukot olisi epäonnistunut sisällissodassa, torjuun bolsevikkien tuella nousseet punaiset, tai toisen maailmansodan aikaan Suomeen hyökänneet kommunistit ja Suomen itsenäisyyttä uhanneet kommunistit, neuvostoliittolaiset, niin Suomi olisi aikoinaan vallotettu kommunistien toimesta ja iso osa suomalaisista olisi tapettu, murhattu, viety jonnekin suolakaivokselle kuoleen, aivan niin kuin tapahtui muuallakin Itä-Euroopassa, jonka yli ensin natsit ja sen jälkeen kommunistit. Joten pikkusen suhteellisuuden tajua pyydän. Ja tämä, tämä ärsyttää mua erityisesti sen takia, että tämä on hyvin selkeä osa sitä jatkumoa, jossa yhdysvaltalaisilta kampuksilta apinoijan tätä postmodernistien agendaa siinä mielessä, että Yhdysvalloissahan pitkään jo pietty yliopisto-opiskelijoiden ja vasemmistoprofessorien toimesta tämmöisiä kampanjoita, joissa historian suurmiehiä, patsaita, tauluja, mitä tahansa, yritetään häivyttää, jotta tavallaan ikävät historialliset muistot painos jotenkin unholaan. Ja tämä on täysin väärä tapa suhtautua historian sen takia, että jos historiaa lähdetään propagandistisissa tarkoituksissa muuntelemaan ja se muuttuu epäeksaktiksi, niin uusilla sukupolvilla ei ole mahdollisuutta oppia siitä historiasta. Ja silloin historia tullaan toistamaan. Ja mun mielestä olisi aivan äärimmäisen tärkeää, että ihmiset, tulevat sukupolvet oppisivat myös siitä, että vaikka kuinka ollaan oikealla asialla, niin silloin ei kuitenkaan ole mitään syytä syyllistyä ihmisoikeusrikkomukseen. Mutta tätä tavallaan tätä perintöä nyt Vesa Puuronen ja hänen aatteen ja, ja siskot on nyt häivyttämässä suomalaisilta kampuksilta. Tää, mä, mä väitän, että tämä ei tule olemaan viimeinen kerta, koska tämä ei, ei ole ollut, sanotaan, että ensimmäinen kerta ei ole ollut viimeinen kerta missään muussakaan maassa, missä näitä ää, toimia on ruvettu vaatimaan. Ja tämä, tämä oikeastaan liittyy, tämä liittyy Päivi Räsäseen siinä mielessä, että Päivi Räsänen on joutumassa nyt, tai häntä esitutkitaan siis siitä hyvästä, että hän lainasi Twitterissä raamattua. Ja tämä on tämä mulla niin kanssa tavalla, että jos me ruvetaan häivyttämään historiaa, jos me tehdään vanhojen kirjoitusten siteraamisesta laitonta, niin mitkä mahdollisuudet tulevalla sukupolvella on oppia siitä historiasta, siitä myös siitä huonosta, mitä siellä historiassa on? Sitä mä en niin voi käsittää. Siis siitä huolimatta, että ihmisoikeusrikkomukset on kammottavia, siitä huolimatta, että raamattu on ihan joutovan päivästä hömpää, siitä huolimatta, että Päivi Räsäsen kirjoittama ää, mieheksi ja naiseksi hän heidät loi, on täysin dystooppinen kollektivistinen näkemys siitä, miten minkälainen homojen asema tässä meidän yhteiskunnassa tulisi olla, koska raamatussa sanotaan niin. Nämä mielipiteet on tyhmiä, ei siinä mitään, mutta eihän niitä nyt voi jumankaan ruveta kieltämään, varsinkaan takautuvasti, äh, niin kuin tässä tämän ihmeen pamfletin kohdalla. Toki tämän tweetin nyt voisi teoriassa jollain tavalla asettaa nykyisen lainsäädännön puitteisiin, mutta olisi se ihan hemmetin tyhmää, jos vanhoista kirjoista ei saisi ottaa valokuvia ja laittaa niitä katkelmia Twitteriin. Tätä alkaa muistuttaa niinku jonkun sortin kirjaroviota meikäläisen mielestä ainakin. Ja kun pisteeksi iin päälle, niin tänään tuli vielä tieto, että on mahdollista, että vanhoista nettikirjoituksista ruvetaan käynnistämään oikeudellisia toimia. Ja tämä on mun mielestä varsin huolestuttavaa, varsinkin tämän päiväversasen keissin kontekstissa, koska tämä kirjoitus on tehty joskus vuonna nappia kivi, niin kuin täältä tästä nettisivustakin todennäköisesti näkyy. Tämä oli joskus viime vuosikymmenen, 2004. Enihu, jos me aletaan perkaamaan vanhoja tekstejä ja syynä niitä näin tarkasti, niin me ollaan kohta keskellä aikamoista kulttuurisotaa, koska tässä on niin isot insentiivit kaikille ruveta kaivaan mitä tahansa ryönää kilpailevien poliitikkojen ö, työkavereiden, mistä tahansa nettihistoriasta, josta saatais pikkusen tikusta asiaa. Ja mun mielestä tätä koettelee nyt aika kovasti, koko tämä vyyhti mun mielestä koettelee aika kovasti ö, sananvapauden rajoja ja sitä, mikä on oikeudenmukaista ja kohtuullista. Varsinkaan takautuvasti kirjoituksista ei mun mielestä ole minkäänlaista syytä ruveta edes harkitteen esitutkintoja. Siis kunnianloukkausrikoksissakin vanhenemisaika on kaksi vuotta ja törkeässä kunnianloukkauksessa viisi vuotta. Esimerkiksi mä kirjoitan niin paljon nettiä, että mulla ei ole minkäänlaista aavistusta, mitä mä oon kaksi vuotta sitten kirjoittanut esimerkiksi omalle Facebook-sivulle. Tuskin mitään syytteeseen johtavaa, mutta näköjään nämä laitaa aika tulkinnanvaraisia, ja jos mä oisinkin laittanut Öö, vaikka, vaikka raamatun leikkeen sinne. Niin onko mahdollista, että minä olisin voinut syyllistyä tietämättäni tuolloin jonkinlaiseen kunnianloukkaukseen? Puhumattakaan siitä, mitä mä olen kirjoittanut viisi vuotta sitten. 2014. Mä olin hädin tuskin aktiivinen vielä politiikassa, vaikka mä jonkin verran tekstiä jo silloin, silloin tuotinkin. Tähän itse asiassa on pakko tuli vaan äkikseltään mieleen. Öö, älkää, oh, älkää välittäkö mistään muusta, mutta tuota, Mä löysin tämmöisen, siis mulle tuli ilmoitus Facebookissa, että tämä, mun mielestä tässä ei edes ole mitään järkeä tässä koko mun aloituksessa, mä en tiedä mitä mä oon ajatellut silloin, mutta mä muistan hyvin, hyvin selvästi tämän tapauksen. Mulle siis tuli Facebookissa ilmoitus, että tämä, on, tämä julkaisu on piilotettu muiden näkyvistä, koska se rikkoo Facebookin yhteisösääntöjä. Ja tässä ei mitään muuta kuin erään hyvin tunnetun historiallisen henkilön valokuva. Ja tämä mun logiikka siis oli se, että kun joku vetosi jossain keskustelussa siihen, että esimerkiksi poliisia ei voi syyttää mistään, eikä poliisin toiminnasta voi käydä moraalifilosofista väittelyä, koska hän vaan tekee työtään, niin tietenkin mun silloin jokseenkin kärjistävä reaktio tähän oli tämmöinen ränttääminen tuonne liberaalimafian puoleen. Mutta mä edelleen sen takana, että tämä logiikka toimii, joskin ehkä esimerkkiä suonu olla vähän maltillisempi. Mutta siis, että tähän ollaan tulossa, ja tämä huolestuttaa mua aika paljon. Äh, jos tässä nyt joku loppukanetti vedetään, niin päivän sen äh, tuosta raamattukirjoituksesta tai tästä vanhasta pamfletista ei ole mitään syytä aloittaa yhtään mitään tutkintoja yhtään mihinkään suuntaan. Tai ihan naurettavaa pelleilyä. Äh, rahojen haaskausta, veromaksajien rahojen haaskausta, meidän yhteiskunnan resurssien haaskausta. Ja sitten, mitä tulee yliopistoon niin voitaisiinko tehdä niin, että Oulun luokanopettajaopiskelijat opiskelijat RY ei olisi niin helvetin sensitiivinen, vaan pystyisi jollain tavalla puolustamaan sitä, että sellaista näkemystä, jonka mukaan esimerkiksi heidän oman kerhohuoneensa seinällä voisi olla Marsalkka Mannerheimin kuva, koska kaikista huolimatta hän on aika, aika niin kuin keskeinen osa suomalaista historiaa, suomalaisen itsenäisyyden historiaa. Mutta nyt nämä, nämä velliperset meni ja taiputan. Miettikää, oman opinahjonsa professorin henkilökohtaisen mielipiteen edessä ja sensuroivat nyt itseään sen takia. Aivan käsittämätön päätös. Ja sitten mitä tulee näihin meidän lakeihin, niin nyt mun mielestä pitäisi ottaa aika nopeasti aika lisää sille, että minkälaisia vihapuhelakeja tähän maahan ollaan tekemässä, miten niitä tulkitaan ja käydä ihan semmoinen perusteellinen julkinen kansalaiskeskustelu, jossa me paalutettaisiin pikkusen sitä, että mikä on oikeasti oikeudenmukaista, mikä on tarkoituksenmukaista ja miten meidän vihapuhelakien tulisi oikeasti toimia. Koska nyt aletaan kävellä niin heikolla jäällä, että niin poliitikkojen kuin tavan kansalaistenkin oikeusturva alkaa olla aika heikolla kantamilla. Mutta tämä tästä ränttäyksestä me palaamme ensi kerralla asiaan. Se on moro.